Miksi me syödä useammin ulkona? Ei siinä nyt ole mulle mitään erikoista. Mä oon töissä ravintolassa. Ai oot vai? Ei kun mä oon käsittänyt, että sä tarjoilet pullaa sun eksäs hikisessä kahvilassa. Anteeksi, että mun työ ei ole yhtä tärkeää kuin sun. Mä en pelasta ihmishenkiä. Ei sun pitäisi välillä nauttia siitä, kun joku palvelee vaihteeksi sua. Palvele sit. No nyt näyttää jo paremmalta. Moi. Moi. Ulos tulevat ensin. Onneksi ei tarvi herätä huomenna aikasi. Mä oon ihan poikki. Toivottavasti et ihan kuitenkaan. Saattaisin me jotain pientä jaksaa. Pientä? Okei, keskikokosta. Sä se sit osaat puhua miehelle. Sori. Mikäs tässä nyt on? Mitäs jos vaan nukuttais? Jos sä haluut, niin... Ehkä niin on parempi. Hyvä vetä.